Lunta kyllä riittää. Siellä huudetaan. Tää on nyt vähän myöhään täällä, kun oli vähän tossa menoo, niin tuu vasta töitten jälkeen tänne, mutta niillä oli kyllä reippaasti rehuja, että ei ne nyt nälkään kuole. Kato, ämpärit on täynnä. Ja toi syvennyskin on täynnä vettä. Ai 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 ai. No niin. Mitäs täällä? No, tästä heinää onkin vielä vähän. Kohta saatte lisää. Ensin ankoille, että saadaan hiljaiseksi. Ankoille ja kissoille. Kevätsiivousta tässä. Aina kun vähän jaksaa. Niin. Kaataan tuon. Jos mä saisin sen kaadettua. Apua. Olipas se.
Kuormasta syötte. No niin. Kaikki pääsee syömään. Tuon niille yleensä yhden kottikärryllisen ensin. Ja silloin ne kaikki innoissaan syö tossa. Ja sitten mä menen tekemään tuon lantahomman sillä aikaa, koska sitten kun ne on syönyt kyllikseen, niin sitten ne ei anna mun luoda lantaa rauhassa. Tuommoinen työmaa. Joskus se on vähän parempi, joskus vähän pahempi. Nyt kun on jo ilta, niin se on jo tosi likainen, mutta pääasia, että lehmät ei ole likaantunut, niin mulla ei ole väliä. Ei näy paljon. Pikkusen jotain pientä, mutta siis likaa takalistoissa. Mutta ne kyllä osaa myös putsata itseänsä. Sitten lantakone päälle. Oho, sieltähän tuli. Thank you.
No niin, nyt hommat on tehty. Kaikki on tyytyväisiä. Ainakin melkein. Vähän kaikkea pikku ylimääräistä siivoilua tässä on tullut tehtyä, mutta täällä oli nyt tämmönen pläjäys tänään. Mitä? Mitä? Niin, eikö se ollut hyvää se ruoka? Eikö se ruoka ollut hyvää? Eikö? Niin. Tuuks sääkin? Ei se oikein. Ei oikein tykkää rapsutuksista toi pulla. Mutta seuraa se kuitenkin kaipaisi. No niin. Huomenna sitten. Huomenna mä tuon teille jotain vähän parempaa ruokaa. Kyllä te nyt sitäkin voitte syödä. Kauniita unia. Kauniita unia sullekin. Moi moi.